Kyllä se siis pitää paikkaansa. Meillä on ollut aika vaikeeta, että me jopa mentiin erilleen. Ei, tätä ei voi millään tavalla käsikirjoittaa, ei suunnitella. Ei mulla vaan kasuaalisti käsitään päällä. Mä oon tullut, että tää on. Miten toi saa alkuun? Vaikka hyppäätte yli. Siinä on hyvä kapteeni. Minne suuntaan ne pitäisi mukaan mennä? Mene yli, jos sun pitää. Ja nyt hei, mä en kaipaa yhtään tommosta. Oi, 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 nyt sä jäät työnistä! Lentokentältä. Ei. No. No, mut siinä ne tärkeimmät. Moi. Lupasin viime kerralla vähän kertoa siitä, kun puhuin ohi suun ja mainitsin sen, että meillä on ollut paljon riitoja Artun kanssa, niin kyllä se siis pitää paikkaansa. Meillä on ollut aika vaikeeta viime kuukausina. Tossa me jopa mentiin erilleen. Ja mentiin siis erilleen minun toiveesta. No, mä puhun siis omasta puolesta. Ja mä koin, että Artulla oli paljon töitä ja vähemmän aikaa suhteelle kuin aikaisemmin. Ja yritettiin paljon keskustella ja jotenkin ei päästy millään lailla niistä yhteisymmärrykseen. Ja tuntui siltä, että, tai minusta tuntui siltä, että Arttu ei niin kuin yhtään ymmärtänyt mun asioita, mitä mä yritin sanoa. Ja joskus mut mainitsinkin, että somessa, että vaikka kuinka rehellistä arkea vaikuttajat ja ihmiset somessa näyttää, niin silti aina kaikki ei tule esiin. Ja tämäkin oli tosi niin kuin, tosi vaikeaa aikaa itsellä. Mulla on tässä tunnin päästä pankin kanssa lainaneuvottelu. Mä en pysty lopettaa itkemistä, kun olen itkenyt niin kuin 2 tuntia putkeen. Mä vaan heräsin ja mä olin itkettää. Ei oo siis... Ei oo tapahtunut mitään, ei oo ollut mitään riitaa eikä mitään, mut siis vaan... Tää menee niin kuin niin altoille, että eilen oli tosi hyvä päivä. Kaikki oli hyvä olo ja kaikkea. Tänään vaan itkettää. Mutta en kuitenkaan halunnut asiasta puhua, koska. No, meillä on suhde ja silloin kun yritetään tai jos tulee jotain, niin en ihan ensimmäisenä ole siitä someen puhumassa, varsinkin kun on lapsia. Tuli sitten semmoinen vaihe, että tyyliin viikko menee hyvin, sitten tulee jotain, viikko menee hyvin, sitten tulee jotain ja... Se on ollut tosi raskasta ja ollaan siis asioista paljon puhuttu ja paljon on joutunut molemmat tekemään kompromisseja asioista. Molemmat haluaa pysyä yhdessä ja jos ollaan vuosikausia yhdessä, niin saattaa tulla jopa pitkiäkin aikoja, että menee huonosti. Jos sä tiedät, että se toinen ihminen on hyvä ihminen, ei ole mitään... tällaisia isoja ongelmia, kuten alkoholiongelmia, pahoinpitelyä tai muuten tämmöistä niin kuin hyvin vakavaa, niin silloin kannattaa niin kuin yrittää ja jatkaa. Ja sitä me tehdään. Ja vieläkään ei siis olla niin kuin niin sanotusti täysin
miten sanotaan, kuivalla maalla, mutta menee paremmin ja molemmat yrittää, joten se on ehkä tärkeintä. Itse nyt tietysti toivoisin, että päästäisiin tästä niin kuin eteenpäin, että olisi myös niin kuin enemmän niitä hyviä aikoja. Mutta eteenpäin mennään ja valo on tunnelin päässä. Moi! Moi! Mitä menee? Hyvin. Mä olen välttä sun pituinen. Kiva olla kollena. Moi! Moi Arttu! Pärjätkö ilman tuohon tavaroita? Missä teidän carry on? Niin, sekin oli siellä. Miten? Se oli niin täynnä se lentokone, että se piti laittaa sinne alas. Teillä ei ole siis mitään. Ei olekaan. Tää kata mun ihania vaatteita. Mä joudun pestä tämän ja sit laittaa mun mustat tai punaiset sortit. Mä oon vaan. Ihan tyylikkää. Haluatko sä mennä kamerille tänään? Siis ei oo pakko vitsailla. Sä et sitten vaikka housuja jalkaa. Kun sä lähdit. Matkalaukut tuli. Ne oli muutaman päivän kadoksissa. Lilillä on täällä matkalaukkujen purkaminen meneillään. Sulla on ilmeisesti siellä sellainen luova tauko menossa. Pysty kulkee täällä. Saanko kysyä, eikö Suomessa myydä nuudeleita vai miksi täällä on nuudeleita? Ei samanlaisia. Eikö tupa pois sieltä ennen kuin sä saat täältä jotain, mitä sä ei tarvitse saada? Tää on ehkä heittämällä mun oudoin nettitilaus ikinä. Katsokaa. Toi Dödö on lopetettu kaupoista. Sitä ei enää saa kaupoissa, joten löysin netistä ja tilasin sitä vähän varastoon. No niin, meillä on alkanut loma, tai mulla on alkanut loma. Mä en edes tiedä kuuluuko tää, jos mä tulen. No mutta laitetaan vaikka tekstiä. Tätä semmoseen overspeakin. Joo. Nyt me tultiin Torikahville. Ollaan täällä Helsingin kauppatorilla. Kahvit kädessä ja otettiin perinteiset lihapiirakat. Ei mitään hifistelyä. Mausteita ei ollut kuin sinappi ja ketsuppi. Ei ruveta mitenkään hifistelemään tätä asiaa, vaan ihan suomalaisesta niin perinteiset Torilihapiirakat. Mitä? Sieltä. Eikä muuten tuoda pöytään. Ottaa ihan hakemaan. Ole hyvä. Kiitos. On iso arabi. Parasta tässä oli se, että kun mä kysyin, että onko kurkkusalaattia, niin vastaus oli ei. Ei ollut valitettavasti ei. Se oli vaan suomalaisittain ei. Ai että mä rakastan tätä suomalaisuutta ja suomalaisia. Tää on maailman paras kansa. Ei mitään mielistelyä. Ei mitään. Ei. Ei. Eikä edes katso kontaktia. Ei edes kääntynyt katsomaan. Ja sit me tultiin seuraavaan kahvilaan.
Siellä on kato näkö. Sen sen. Ai ai. Ai siis pyysit sen mun tänne nyt sun lomon takia vai nyt mun takia? No sinun takia tietysti. Mä ajattelin, että onko se... Mistä sä, että me viime vuonna? Meillä oli tämmönen häisintipäivä. Tää on se, sun loma alkaa. Niin, ja se oli täytellä. Mä luulin, että tää oli nyt ihan vaan extempore mua varten. Sitähän se oli. Viimeinen kesäloma viikko lapsilla. Ollaan menossa hakemaan vähän kaikenlaisia tarvikkeita kouluun. Ja ensimmäisenä mennään Changelle. Mä käyn vähän hakemaan sieltä tuotteita itselle kuvauksiin ja sitten tytöille tuotteita ja sen semmoista. Yes, nyt me ollaan Alinan kanssa täällä Changesillä ja tänne onkin tullut aika paljon uusia juttuja. Kattakaa, tässä on tää Lissi, mun lempiliivi, joka on tullut nyt uudessa värissä. Ihan mieletön väri. Wow. Sitten täällä on tällainen uutuus. Aivan ihana. Yes, mitäs sitten? No sit tietysti musta melania on kiva. Ja hei, uusi sporttiliiviväri on tullut. Tämmönen tumman sininen. Tosi kiva. Me vähän nyt katsotaan, mitä me otetaan tyttöjen kanssa täältä. Pikkusen vielä kitittelen suunnassa, että mä tiedän, että mä en juoksi, mä en hyppänä. Me ollaan siis vuosia, tai minä olen vuosia tehnyt yhteistyötä Changesin kanssa ja ollut heidän asiakas. Ja nyt on jotenkin tosi ihanaa, että mä pääsen sinne niin kuin shoppailemaan myös tyttöjen kanssa. Ja se palvelu on siellä tosi tosi ihanaa. Ja se, mikä on mun mielestä niin kuin kaikista ihaninta, että kun sä oot sovituksessa, kun se on muutenkin vähän semmoinen intiimi tilanne, niin ne myyjät tekee olon todella, todella mukavaksi jopa niin kuin tytöille, että vaikka ne on nuoria, mutta on tosi tärkeää, että tossa iässä sun rintaliivit on oikeasti sopivan kokoiset ja tukevat, ja siitä heille kyllä niin kuin 10 pistettä ja apukaijan merkki, että on oikeasti tosi ihania. Mä oon tosi värikäs perhe, kaikki mustaa, paitsi yksi pakollinen valkoinen. Sitten mulle tulee tässä vähän enemmän väriä kuin Alinalle. Kaikki kunnossa. Me pärjätään tällä kertaa näillä. Tullaan pian uudestaan. Back to school. Hyvä motivaatio. Joo. Täällä rupes vähän satamaan. Tää päivä ei voisi niinku huonommin mennä. Mä tulin toimistolle, mä oon muutenkin myöhässä täältä. Mulla on tosi paljon töitä, mulla ottaa niin paljon päähän, mulla on niin paljon töitä. Sitten mä tuun tänne, mulla on avaimia. Nyt on lauantai ja täällä ei ole ketään. Ui. Kerta Magnodin toimiston avaimet kotiin, niin mä kuvaan nyt täällä kotona. Kerta täällä ei ketään kotona. En mä nyt säästän aikaa, että mä en enää lähde tonne ajelemaan pitkin poikin. Ensimmäisenä mun täytyy toi mun kuvausalusta, mulla on siis tämmönen lakana, niin höyryttää se. No niin, kämppä muuttui tämmöiseksi pikkustudioksi. Kun kerta aurinko paistui, niin sitä piti hyödyntää.
mä olen ihan poikki. No. Siis uskokaa tai älkää, mulla ei ollut kamera päällä. Ei mitään, tää herra on oikeasti täällä tän näköisenä ja tuli lauleskelemaan mulle. Ei, tätä ei voi millään tavalla käsikirjoittaa, ei suunnitella. Ei mulla vaan kasuaalisti käsitellä päällä. Ronja pyysi, voisitko ystävällisesti käydä vaihtaa sen asun pois. Tässä veneilee. Heippa Lexi. Heido. Onks kapteeni valmis? This is your captain speaking. Piti olla jo viideltä veneessä. Mulla on vähän myöhässä. It's okay. Donny, beautiful ladies. Morjes. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Oli hyvä eilen kuulla. Kiitos. Ottaa puhelin veden. Joo, ja tää kamera. Missä välissä sä vedit sen jätski? Puske täynnä. Anteeksi, mutta who thought this would be good? Onko hyvä? Ai todellakaan. Ai eikö? Eikö sä? Mä sanoin, who thought this would be good? No on se nyt ihan hyvä. Ei se nyt mikä... Se, ota! Ui siistiä. Eikö? On. Hyvä pointti. Mä nojaan, mutta en mä nyt kokonaan nojaa. Hyvä. Nojaa kokonaan. Oikein hyvä. Please kokonaan. Mä kestän. Noniin. Oikeesti on tässä kato mikä hyvä. Berliini muun suklaa. Sitten Liana hyppää kyytiin. Kyyti jo. Ja Alina antaa vähän vauhtia sieltä. Ja hyppää kyytiin. Oi oi oi, nyt sä jäät kyynistä. Sä otit suklaa, maksoit suklaa munkista. Merni munkki. Suk. Sula. Mä haluun vähän Alina. Saat mun sipsiä. Sipsi on aika terveellistä. Okei, no tää on mun paikalle. Tää on munkki, ei. Joo. Tuo on kasvan munkki. Joo. Rakastan teille. Anna sille palaa, herra jestas sentään. Miks se ottaa? No, ei käynyt mielessä. Rakas. Janika, pyydäpä multa jotain. Varmaan anna. Hei, oisit no, tosta. Niin just, se tiedät itsekin jälleen jotain. All right. Joo, mä en kyllä tällä mene sitten mihinkään tonne Suomenlinnaan parkkiin. Okei, tässä on sit alkaa missio niin kun laiturin ajo. Se itse veneilyhän ei kuulemma ole niin vaikeeta kuin oot vedessä, kunhan tiedät millä linjoilla pysyä. Mulle sekin olisi kyllä vaikeeta. Mut sit tää laiturin saapuminen on kyllä niin kun niin haastava juttu, että huhhuh. Arttu, mistä mä laitan tän? Sieltä. Mistä? Oikealla onpa järkevää. Kohta lentää mukana. Arttu! Arttu! No miksi se... Alonakin sai tehtävä. Joo, pitää tällä työntää, jos ollaan törmäämässä veneessä. Mikä? Sakko Roopista. Kumpaa tuolta, että täällä... Arttu, miten tuossa laukuu? Minkä? No, korteissa. Paikkaan hyppäätte yli. Siinä on hyvä kapteeni. Mä oon kolme kohdalla.
Ja nyt hei, mä en kaipaa yhtään tommosta. Hyvä. Jollakin on vissiin pieni paine. Meillä on Shakira siellä. Ei, sinne ollaan menossa. Ehtä katsoa. Miksi tuijottaa? Tuo nainen on valkoinen semmoseen suolehti ja se tuijottaa meitä. Ja toi tyyppi ajaa vedettä ja kattoo taakse tälleen meitä. Jää kylläkin kiinni siihen sen purjeveneen jälkeen. Sä pidät vaan huolen siitä, että me ei osuta siihen purjeveneeseen. Kuka? Sä huomaat, ihan lähin kohta. Joo, mutta mistä mä työnnän? Oh, mitä sä muotsit? En mä oikeesti tiedä, mä kohta keulaan. Joo, tää menee hyvin. Meinkö mä keulaan? Ei, sä on pysytty. Tähän väliin pakko sanoa, että Arttu olisi vähän voinut niin kuin, neuvoa siinä, että ensin maissa, kun ollaan vielä kiinni laiturissa, että hei, sit kun mennään, niin sit kun mä sanon näin, niin se tarkoittaa tätä, ja sit kun mä sanon näin, niin sun pitää tehdä näin, ja sit kun mä sanon näin, niin tehdään näin. Versus se, että me lähdetään vaan ajamaan, mähän menen vaan niinku kyytiin, mä en oo siis niinku pyytänyt veneen vuokrausta eikä mitään, mutta totta kai mä sit lähdin mukaan, koska kesä ja kiva mennä, mut menin siis ihan vaan niinku nauttimaan veneilystä. Ja sit kun me ollaan siellä, niin sit Arttu on yhtäkkiä sillä hei, ota toi ja tee toi. Tai sit mä oon sillä että anteeks, mitä mun pitää tehdä? Jatkaa vieläkin kasvaa tätä. Oikeastaan näin tuloa. Päästiin turvallisesti laituriin. Ehkä jäi pieniä henkisiä traumoja, mutta päästiin rikkomatta venettä. Aina ei oo. Ei oo, Alina on tossa. Miten sä oot? Se vähän vauhtia siitä. Missä kippii? Missä kippii? En mä tiedä, missä se on. Tää naru tässä latkalla tekisi niin paljon valmiina. Elää tee sitä pitkäks, Arttu sanoit sitä. Janika meni sinne hyttiin ja yhtäkkiä Arttu lähti tosi nopeasti ajaan ja se ei sitten päässyt pois sieltä, siis Janika sieltä hytistä. Ja mä sen koko ajan, kun se oli siellä, niin mä tiesin, että Janika on ihan varmasti paniikissa, koska sillä on pieni ahtaanpaikan kammo. Ja niinhän se oli. Oikeesti ahtaanpaikan kammo, sitten sen päässyt pois sieltä. Ihan oikeesti. Mikä sai paniikkikohtauksen? Miksi se pääsi pois? No mikä, miksi se meni täysin? Ehkä kovilloko lähtee liikkumaan. Mä en näe mitään, mitä tapahtuu. Mitä jos me törmätään johonkin? Mä en näe, mä tiedän. Mä nauroin täällä koko ajan, koska mä tiesin. Miksi että... sillä on alannut sitä sen jälkeen? Alina, auta! Sitä. Täällä se, että mä voin nähdä, että mitä tapahtuu. Siellä sä oot... Mä nauroin tässä kippurassa, koska mä tiesin, että sä oot ihan paniikissa siellä. Sen takia mä otin kameran valmiiksi, kun sä tuut. Ihanen tämmönen rento kokemus. Hei, mistä kuuluu musiikki? Loppuun tämmönen. Mistä kuuluu musiikki? Meillä on muutamia juttuja, mitä tyttöjen pitää tehdä kotona, kuten astianpesukoneen, siivousta ja tämmöistä. Niin nyt heidän to-do-listaan lisätään myös Lexin lenkki. Ne on harjoitellut Lexin ulkoilua, joten nyt heidän aamurutiiniin lisättiin myös Lexin lenkki. Ja tässä he sitten kävivät kiistaa siitä, että kumpi sen joutuu aloittaa. Tyttöjen to-do-listaan tulee toi...
Lexin lenkkeily aamulla. Nyt katsotaan, kumpi joutuu ensimmäisen lenkin tekemään. Eli se, kumpi nopasta saa isomman numeron, niin sen ei tarvi mennä. Se, kumpi saa pienemmän numeron, niin se menee aloittaa vuorotellen menemään lenkille. No niin, heitä. Mä oon huomenna treenit, tää ei harrasta mitään. Se, silläkin on huomenna treenit. Okei, okay, no joo joo, mä joka päivä kentällä, pyöräilen kentällä. Voisitko sä ystävällisesti heittää sen nopaan? Sä saat 6, mä itken. Mä toivon, että Lexi syö sen. Lexi, jätä! Sä sait 6. No niin. No niin, oppa hiljaa. Lexi. No niin, nyt riittää. Älä villi. Hei, älä villinytä sitä nyt iltaa kohti. Mä sääkö peissasin mun kädet. Joo. No niin, vielä lähtee saada se 6. No niin. Eli sulle aamulla Lexin lenkki 30 minuuttia. Karma is a... Hei. Mitä karma? Sä piroit! Meillähän on nyt siis 2 teini-ikäistä lasta kotona. Ja voin sanoa, että Danieliin verrattuna, tai siis niin kuin Danielle ei ollut tähän verrattuna mitään, mitä tytöt on. Mutta kommunikaatio näiden teinien kanssa on välillä tosi mielenkiintoista. Kaikki, mitä kysyy tai kaikki, mitä he vastaa, niin on negatiivista. Ja tässä oli yksi tämmöinen pieni tyylinäytä, kun Arttu kyseli Lianalta, että miten meni koulussa, kun ei kiinnostanut hirveästi vastaan. Herran, mitä teillä oli? Mitä? Enku aineita? Niin. No olipa niin vaikea sanoa. No mitä teillä oli? Sä et ole vieläkään vastannut mulle. Meillä oli science. Joo. Köksissä teoriaa ja enkua. Okei. Okay. Mikä oli hauskinta? Tää oli varmaan puhua sen kielellä, kun se ei muuten ymmärrä. No ymmärrän, mä vaan en jaksa. Mikä oli hauskinta? Lili vastaa. Mikä siinä on hauskaa? Mitäs teette välitunnilla? Mitä ihmettä? No mitä te teitte? Mitä muuta? Okei. Okay. Mennettiin kuolla äsken. Me oli ihan... Mihin sä nyt meet? En ainakaan näköjään oikein. Oli ihan ajamassa suoraan liikennejakajan päin. Mitä toi tonne? No joo, mentiin väärään. Älä tee tässä uparia, please. Pääsit tästä kehään ykkösen. Noni. Miten saattu säädä? Tää on ihan eri kautta kuin mitä me tultiin. Mä oon monesti sanonut, että meillä pitäisi olla sellainen 24H-videokamerat kuvaamassa täällä joka huoneessa. Ei vitsit apua, jos olisikin ollut, kun näitä meidän riitoja olisi täällä kuvattu. No, mutta nyt yksi ilta kuvasin, kun mentiin nukkumaan ja niin sanottua tyynikeskustelua, mitä varmasti moni pariskunta käy, koska välillä ne on aika mielenkiintoisia. Meillä on ollut ilmastoita päällä täällä yläkerrassa koko päivän. Tähän helvetin kylmä. Elokuu. Mä oon siis oikeesti aivan jäässä. Sekas. En, mulla on kylmä.
hypotermiassa. Hei, ei töitä sänkyä. Ei. Ei ne. Arttu, ei sänkyyn töitä. Se on sääntö. Mulla on huomenna se magneetti. Monelta? 12. Okei. Kilometri sinne ahtaaseen. Ai semmonen luukkujuttu. Mm. No niin. Pelottaako? Viimeksi mun mielestä tulee joku paniikki kautta se. Oikeesti? Joudun oikeesti hengittelemään siellä. No niin, Arttu, rauhoitu. Rauhoitu. Sä sukellat jossain saakelin meren pohjassa, missä ei näe mitään, ja jotenkin terassien alla. Ei mun tarvii mennä sieltä tuubiin. Ja sitten etit sieltä ruumiita, mutta sitten kun sä makaat jossain tuubissa, missä sä tiedät, että ei ole yhtään mitään vaarallista, niin se ahista. Jos sä tulee joku tappaja. Joo. Oi että. Mä oon taas mennyt ihan liian myöhään nukkuun. Mitä mä sanoin sulle 10? Oli äämkin sitten. Niin, tää sä oot seurannut joka vuosi. Voinko mä muuttua ihmisenä voit. Joskus vaikka paremmaksi ihmiseksi? Sä oot niin paljon parempi sit, kun sä oot heikkoa. No ei. Aikuinen, mä olen aikuinen nytte. Ei ole kiva katsoa, kun suola ja sit pärjäs. Eikö se hauka heikko? Tarttuuks se? Tarttu. Tultiin äsken Alinan kanssa Ikeasta ja no, sähköt poikki. Älä juo vielä, mun täältä kuva. Mä olen The Lemon. Joka päivä. Älä juo vielä. Nyt, ole hyvä. Kiitos. Laita se vlogi. Laita. Hei, reality TV. Niin kuin Alina sanoi, kun ilmapallo puhkasta. Eikö ilmapallosta päästä edes ilma. Vähän niinku. Oi oi. Älä tee töitä sängyssä, niin ei tarvi piereskellä. No, ihan niin kuin sä olisit pidättänyt sitä. Olisin. No niin, olisin.